Leili Astronaut lypsyrobotin automaattinen maitosuodatin on innovaatio, joka on kehitetty parantamaan joustavuutta ja helppoutta maatilan päivittäisissä rutiineissa. Ainutlaatuinen järjestelmä suodattaa maidon ilman toistuvaa suodatinsukkien vaihtoa, mikä vie automaattisen lypsyn helppouden uudelle tasolle. Kun maito on lypsetty ja siirtyy automaattiseen maitosuodattimeen, se suodatetaan tarkasti ruostumattomasta teräksestä valmistetulla kalvolla. Strategisen kokoiset mikroskooppiset reiät eivät riko rasvapallosia. Ruostumattoman teräskalvon ansiosta suodatinsukista ei koidu kuluerää. Jos mastiitti tai kuivakemateriaali aiheuttaa tukoksen, automaattinen maitosuodatin havaitsee ongelman ja käynnistää automaattisesti vastahuuhtelun. Se tietää, milloin on aika tehdä automaattinen puhdistus. Älykäs automaattinen puhdistustoiminto varmistaa, että suodatusprosessi voidaan nollata nopeasti. Järjestelmä käynnistää automaattisen vastahuuhtelun vain tarvittaessa, jolloin resurssit ovat tehokkaassa käytössä. Järjestelmä on integroitu Astronaut-lypsyrobotin kuumapuhdistusprosessiin, joten se puhdistetaan automaattisesti jokaisen pääpuhdistuksen aikana. Kompaktin rakenteen ansiosta automaattinen maitosuodatin vie minimaalisen vähän tilaa säiliöhuoneessa. Järjestelmäkunnossapito on erittäin helppoa, eikä siihen vaadita consumables-tuotteita. Kun painikkeita on vain 2, se on erittäin helppokäyttöinen. Yhtä järjestelmää voidaan käyttää enintään 4 Astronaut-lypsyrobotissa. Se tukee erityyppisiä kuivikemateriaaleja hiekkaa lukuun ottamatta. Automaattinen maitosuodatin on integroitu osa Horizon-ohjelmistoa, Leilin tuotantohallintaohjelmistoa, jonka kautta voi seurata sen toimintoja. Astronaut-lypsyrobotin automaattinen maitosuodatin. Turvallinen, helppo ja mukava käyttö.